because I'm Minotic. I don't mind. Alright, well, James, please keep your head back, keep your hand in the bars. Ei vittu toi sokkaan irti. Oikeesti on hiljaa. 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 Olkaa hiljaa, Jaako. Se Erika, toi auki tuossa turvaa myö. Eikä oo. Eikö tossa ole se iso tie? Ota missä nyt on se? Ei onks tuolla kai. Tuolla on se mäkkäri. Tuolla se mäkkäri. Miks mä vahingonaan täällä? Älä. Mut niin. Mä voisin kertoa vähän teitä tässä nyt. Sitä kamerani. Onkin mun paita lähtenä. Olemat olkaimet. Tuolla onkin ihan kunnon salamaara. Tää oli ihan kuin maisemajuna. Ei ollu mitään. Niin joo, me ei saa tietää, ei tietää, että pitää käyttää ylhäällä. Ei nyt tää lähtee uudestaan. Tai sitten nostetaan se tos lähes. Sit kun me ollaan irti, niin siinä on vähän enemmän koordinoitavaa vastaan. Mä otan tätä pois. Oliko hauskaa? Oli. Ihan maisemajuna vaan. Mut siis tuolla kuului sellainen napsahu.